Joo, tänään 28. helmikuuta 2022, joka on myös Kalevalan päivä ja suomalaisen kulttuurin päivä. Siis Kalevalan päivä ja suomalaisen kulttuurin päivä. Joo, lämpötila oli nollassa silloin, kun mä lähdin kävelemään, eli nyt on varmaan jo 1+ astetta. Plussa ja päivän aikana voi tulla jopa 3-4 astetta plussaa, eli on kohtalaisen lämmin päivä tänään, että tällaista kävellään vähän eteenpäin. Ei ole lampaita. Missä näitä lampaat on? Ettei vaan olisi pakastimessa. Viime vuonna oli lampaita tossa noin, että auto tulee taas sieltä. Lampaita. No, mes nyt jo siitä. Hyi. Taas pilataan mun hienoa videota, kun auto täällä jatkuvasti. Niin, tuossa oli viime mun lampaita, ettei vaan olisi nyt pakastimeen päätyneet nuo lampaat tuosta niityltä, tai mikä tuossa oli. Mutusta ei niin tyytyväisinä. Oho, tässä saattaa olla liukasta. Meikäläinen joutui kerran tuo aikaisemmin polvistumaan kännykkä kädessä, kun tuli vähän liukasta, mutta sen kummempaa vielä. Mutta tuossa saattaa olla liukasta. Joo, auto menee siellä mäkeen ylös. Kai se siitä ylös asti pääsee. Toinen tulee alas. Joo, pääsi auto sieltä ylös. Että tällaista kivaa. Ukrainan sodan 5. päivä on kai tänään jo menossa, että sellaista ikävää tuolta Euroopan suunnalta. Joo, noin. Kuvataan tonne. No, se kääntyi tonne röykkäämpään tuolla, että ei sittenkään tullut häiritsemään toi harmaa pakettiauto, että sellaista kivaa. Ja on niin valosa, niin valosa. Ja kirkasta, kun on lunta vielä maassa. Huomenna alkaa kevät, kun on maaliskuun ensimmäinen päivä huomenna. Oho. Vihainen koira siellä haukkuu niin minua. Deh. Näkyyköhän se siellä jossain haukkumassa? Ai ai. Ei ollenkaan tykkää minusta tuon koiran näköä, vaikka mä en edes tiedä, mikä koira se siellä on. No, väliäkö siitä. No, pitäis kuvata taas 5 minuutin video, koska tää video katkoi aika automaattisesti 5 minuutin kohdalta, että sellaista 5 minuutin kohdalla, että täytyy katsoa paljon vielä aikaa kuvata, että no niin. Oho. Sormikin tässä on. 3:30 on mennyt, 1,5 minuuttia on aikaa vielä kuvata tässä. 3:30 oli äsken. 1,5 minuuttia tulee vielä videota. Kävelään vielä vähän eteenpäin. Näin. Vaihdetaan käsi, ettei käsipu väsy. Noin. Tällaista kivaa. Joo joo, en tänne viitti tonne alaspäin lähteä. Lähdetään nyt takaisinpäin sit. Kun koirakin haukkuu siellä niin hirvittävästi meikäläistä. Tuossa on taas vähän jäätä, jos näkyy. Se siinä pian sulaa. Joo, tällaista kivaa. Pitäis yrittää kuunnella sitä kilahdusta, kun video katkee 5 minuutin kohdalta. Mutta ei se anna tähän kuulua. No, tällaista kivaa. Kaunis päivä on tänään. Talven viimeisenä päivänä 28. helmikuuta 2022. Ja huomenna alkaa sitten kevät. On ainakin keväinen. Onko siellä useampia koiria haukkumassa minulle? Minua. Ja tätä on ainakin 2 koiraa räksyttämässä minulle.